Mitä se Teimolla maksaa nykyään? Ei mitään! Moi! Junttiseltä täällä taas, hei! Mennään jatkamaan peliä. Nyt on mahdollista, että ne, mitkä mä lupasin viime videossa, saadaan jopa tehtyä. Mitä vittua? Teimo yrittää murtautua meille. Joo, se on sekoittanut koko kämpän näköjä. Missä se juoksee? Onko se siellä piilossa, saatana? Onko se siellä? Onko se siellä? Ei ole Teimo jääkaapissakaan. Eikä ole sängyn alla. Jumalauta, se on rikkonut meidän Satsuman tuulilasin. Se on täysin kasassa, pois lukien tietysti toi, että Teimo on rikkonut ton. Minähän en sitä itse rikkonut millään tavalla. Mä en oo koittanut vielä, käynnistyykö se. Mulla on jotenkin semmonen pieni epäilys kyllä siitä, mutta jumalauta, jos se käynnistyy, niin sit on kyllä semmoset bileet. Tää pitäis viedä Teimolle samalla, kun me lähdetään tätä katsestamaan. Eihän me voida katsastaa tätä, kun toi tuulilasi on paskana. Mitä tota vettä juodaan? Mä en oo vieläkään tajunnut. Pärjätäänkö me täällä kaljamäärällä? Kyllä meidän tarvii varmaan muutama kepsukka ostaa samalla. Tai varastaa! Mä voidaan pistää se vaikka tosta. Niin, ja kun katsojat on ihmetellyt, että minkä takia mä otan tuota puhelimen töpseliä irti. Niin mä en ota sitä sen takia irti, koska toi on ihan helvetin kivaa, kun mua ärsyttää ihan saatanasti toi, kun toi pärisee koko ajan toi saatana puhelin! Siksi minä pidän sitä puhelinta seinässä? Ja minä tiedän kyllä, että se meidän pakettiauto on hiase, mutta ensimmäisessä jaksossa me päätettiin, minä ja Klonkku, päätettiin, että se on Suzuki Vitura. Tonne tarvitsis kyllä kehitellä jotain suppesvooferia vähän, että saatais oikein kunnon jyskytystä, päästäis kuuntelemaan marjettaa! Jumalauta, se toimii! Tää toimii, saatanan auto! En tiedä, mutta aurauskulmat on ainakin ihan päin persettä, että käänny edes mihinkään. Ehkä me tykitetään sen fleetarille suoraan ennen kuin mä tapan itteni tällä. Mikä sua vaivaa? Mä rakensin sunt täysin oikein, et sä voit tällain loiria. Älä! Vittu, tää on hirveä ajaa. Kyllä! Mitä? Mikä siellä vuotaa? Mikä toi on? Kauhe pamauskin kuuluu. Katsos pettää konekko. Vittu, minähän ajan, saatana. No älä nyt enempää sitä roiskiu. Ei me sovitaan nyt sillä lailla, että ne on vaan ei kun valonpesimet. Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Mättäis sua turpaa. Kyllä sä niinku oikeesti kehtaat tuua tollasen japsiromun tähän mun pihaan, kun katot mitä niinku oikeeta rautaa mulla on tässä. Mut toisaalta mulla on business, mitä mä pyöritän, jos sä maksat mulle siitä, niin kyllähän mä tosta teen vaikka kultakimpaleen. Älä sinä tuu haukkuu yhtään mun vehkeitä. Mä käyn haukkunut sun vehkeitä, vaikka ne on ihan helvetin pienet. Aurauskulmia sä 500! Joo. Jarrujen tarkistus ja korjaus. Joo. Moottorisäät, moottorin viritys, tuulilasin asema. Ei mulla tollasii rahoja, saatana! Paljon se on? 2,5. Aiko niin, se oli -50. Paljon meillä oli rahaa? Paljon meillä oli rahaa, saatana?
3900. Ota toi mun ferkku lainaa, että pääst kotiin, mutta ois kiva, kun sä palautat se sit, kun tuut hakee autos ja tankki, ois kiva, kun sä ois täällä tosiaan. En mä tiedä, onks sulla varaa tankata, siihen menee 70 litraa bensiiniä, niin se maksaa. Mitä se Teimolla maksaa nykyään? Ei mitään! Sitä on ihan turha karistaa sitä tupakkia, kun siinä ei ois tulta. Idiootti. Idiootti. Minä en suhun luota. Kuitenkin katot, mitä mä oon tilaamassa. Jallun kestotilaus. Voi vittu! Taas pakki. Älä! Morjes! Ei tonne! No, vaikka sinne sitten. Arvatkaa vaan, onko täällä enää yhtään bensaa, kun mä palautan te. Ei todellakaan. Ai niin, joo, se oli muuten erittäin hyvä idea se, mikä yksi katsoja laittoi, että jos soittaa se puliukko keskellä yötä, niin lähdetään hakemaan sitä raktorilla, niin katsotaan, istuuko se meidän syliin vai mihin se itse säänkee. Vituralla oli sit jo perillä. Mara mara muru! Vedetään vitu uljaasti tohon pihaan. No, se oli muuten aika hienosti. Meidän lika kaipuu. Mennään savettaan ensin. Todellakin savettaan. Haetaan se keskellä yötä. Ei kun en mä näe sit mitään, mun on pakko hakea sen ratkori ennen kuin se yksi kyrpäyrjö soittaa taas. Kukko vasta! Mara muru niis. Mitä sulle kuuluu niis? Sinä saatana oot monta päivää räpeltänyt sitä perkele japanilaista rotteloa, vaikka minäkin olen japanilainen. Ei näköjään kelpaa tämmönen vähän pulskempi yksilö herralle saatana. Ei sussa ole kuule yhtään mitään vikaa. En usko ollenkaan. Mene ulos minusta. Ulostaudu minusta. Heti! Viedään tää valmiiksi. Nyt se ei sit soita, kun sen pitäis soittaa. Joka helvetin yö muuten kyllä soitellaan. Kello on 6. Mitä? Mitte? Niin aamulla vai päivällä vai illalla vai yöllä vai mitä helvetti? Kuulosti ihan histamiinilta. Jumalauta, se lähtee iloseen. Miten tää voi tyhjentyä aina, saatana? Vaikkei minä sitä käyttäisi edes. Sen takia se on taikaämpäri. Pitäisikö meidän olla niin kivoja ja käydä juoksupensat hakee tähän? No! Käydään viemässä toi kortti samalla. Aina pakki. Tollain mä just yritinkin tehdä. Pitäisikö tankata dieseliä tähän, niin tää saatana leikkaa kiinni. Viittu, se meni sinne. Pitkästä aikaa! Onks sä nyt strobot hommannut sun kauppaa? Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kaappaan. No perkele! Mä en tarvii sulta mulle kuin mitään. Kyllä tää hirvittää vähän tää bensahintakin, kun mitenkä se vaan nousee koko ajan. Ittepähän nostat sitä bensahintaa koko ajan. Tää on yksi kori kaljaa, niin voidaan vipata se tosta ikkunasta läpi. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. No katsotaan, onko samaa mieltä nyt. Ei se mene siitä läpi. Ei saatana. Pitäisikö kokea? No ei täällä hirveästi porukkaa kuollua, kun täällä on yksi muistokivi. Pärnänen Uuno Aapo! Minä olen Pärniäinen Uunio Aapio. Se on väärin kirjoitettu.
Ai se osa minusta kuoli. Nyt mä oon uudesti syntynyt uunioaapio. Ei kyllä mun on pakko koittaa saatana se, että mitä tää tykkää, kun tuikataan sinne dieselille. Eiks näihin saa tankattua väärää, voi paska. Mä oisin halunnut saada Fleetarin kanssa joku sodan pystyyn, mutta ei sitten. Ei mä kuse sun tankkiin. Ei oo pelkoo, että maksaisin. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Ei sen naama näy, mutta... Vitun dorka. No tää käy hyvin. Mä jotenkin arvasin, että me ollaan täällä järvessä jossain kohtaa. Rupeeko tässä nyt olemaan sit tarpeeksi näitä puita sille yhdelle kyrvän syylälle? Ei oo kyllä äijä paljon soitellu enää sen jälkeen, kun mä tälläsin sen luurin sille korvaan. Miten vittu osaako sen ilmaa? Pärniäisellä uunioaapio puhelimessa en tule. No niin, nyt se Fleetarin kusipää soitti, niin nyt me lähdetään hakemaan meidän satsuma. Ihan sama, ei oo mu. No niin, on tää nyt jo huomattavasti parempi ajaa. Kiitoksia, Fleetari. No ei se ainakaan sanonut mitään, vaikka ei ollut auto tankattu täyteen. Ellei se sit soita, kun me päästään himaan. Mulla ei ole mitään hajua, että mitä tohon kirjekuoreen, mitä... Mä en muista yhtään, mitä mä laitoin siihen, että mitä mulla on niinku tilauksessa. Tosi meidän pitäisi tätä rahaakin kehittää pikkasen lisää. Mä en saa muuten maksettua mun postiennakkoa Teimolle. Ja sehän se vasta vituttaisi. Puoli 12, me kerätään 2 tuntia nukkua ennen kuin Ahapina soittaa. Päivä! Jaa, tämähän vetää tää kuin päätön kanava. No mikä vittu on, eikö kyyti kelpaa, satana? Voiko enempää asennossa seistä? Ei se ainakaan huomannut. Sähän tuut kyytiin, jos mä saatan osuttua perkele täältä asti hakemaan. Sä tuut siis vaikka... Sä saatanan piikeissä. Mitä helvettiä? Eiks mä saa vieläkään pöllittyä mitään? Voi perkele! Ei toi fuckface lähde mihinkä täältä. Ei sitten! Ei saatu äijää pörtämme Teimon katolle. Ei. Sain juurikin ajatuksen. Miten minä sille teen? Onks se kussu suussa? No kerran ei kyyti kelpaa kotiin, niin tiedätte sitten mitä tapahtuu. No eipä nyt tälläkään videolla mitään ihan jäätäviä suorituksia saatu. Ensi videolla otetaan se satsuman katsastus ja sit yritetään päästä sinne ralliin vihdoin viimein. Kiitoksia jälleen seurasta ja Junttista. Kiittää ja kuittaa tältä erää. Ja jättäkää peukkua ja kommenttia taas. Nähdään ensi kerralla. Heipä hei!